Kerran maitomaisen valkoinen sifonkihame laahusti nyt likaisella tienpientareella. Satumaisen kallis hääpuku oli muuttunut ryysyiseksi, likaiseksi ja läpimäräksi rievuksi. Alina käveli huojuen pitkin valtatietä, joka vei pois kaupungista. Jokainen askel oli sietämätön kidutus, joka heijastui tylppänä kipuna hänen murskautuneissa, paljaissa jaloissaan. Sirommat, valkoiset kengät, joiden korot olivat katkenneet, hän oli heittänyt jo kauan sitten ojaan tien vieressä, ymmärtäen, että niistä ei ollut enää mitään hyötyä. Keskipäivän aurinko kimalteli kuivuvissa lätäköissä. Autot suhahtelivat ohi, töräyttelivät ja melkein kaatoivat hänet pölypöörteillä, mutta yksikään ei hidastanut vauhtia, yksikään ei pysähtynyt. Kukaan ei välittänyt rapistuneessa asussa, likaisen valkoisessa mekossa vaappuvasta harhailijasta. Vain muutama tunti sitten kaikki Alinan elämässä oli ollut toisin. Valkoiset kukat, vieraiden nauru, musiikki, sydän, joka uhkasi hypätä rinnasta. Hänen sydämensä ei lyönyt rakkaudesta, vaan epätoivosta uhkaavan kohtalon edessä. Hän pelkäsi sulhastaan, mutta oli silti nöyrästi edennyt tähän hetkeen. Viime hetkellä yllättänyt pelko kuitenkin halvaannutti hänen järkensä. Vielä yksi askel, ja hänen elämänsä muuttuisi helvetiksi. He seisoivat pienessä, kukkakoristeisessa aulassa, juuri ennen seremoniasalia, jossa heidän vanhempansa ja lukuisat vieraat odottivat, ja jossa heidän piti lausua uskollisuuden valat ja sitoa kohtalonsa yhteen. Hänen sulhasensa Damir, ylpeä ja komea virheettömässä puvussaan, katsoi häntä kylmästi ja hämmentyneenä. Hän näki Alinan epäröivän ja pysähtyvän päättämättömyyteen, ja se suututti häntä. En voi tehdä tätä, Damir, Alina kuiskasi katsomatta häntä silmiin. En aio olla vaimosi. Sitten hän vilkaisi Damiria. Hänen ohuet huulensa vääntyivät julmaan hymyyn, ja silmät tummuivat raivosta. Hän kumartui Alinan puoleen ja sihisi hiljaa ja uhkaavasti, mutta vain niin, että kukaan muu ei kuullut. Uskallatko sinä nolostuttaa minut, nolostuttaa perheeni? Sinä kuulut minulle, tyttö. Olet osa sopimusta. Älä vastustele ja tee mitä sinun kuuluu. Hän tarttui Alinan ranteeseen ja veti häntä ovia kohti. Alina yritti päästä irti. Kova isku poltti hänen poskeaan. Damirin silmät leimahtivat vihasta, mutta hän veti heti kätensä pois ja suoristi muodikkaan kravattinsa. Tämä oli viimeinen pisara, nöyryytys ja kipu. Mutta ennen kaikkea syvä oivallus uhkaavasta vaarasta herätti hänen tahtonsa. Jos hän sallii itselleen tällaista hääpäivänä, mitä häntä odottaa, kun hän on täysin hänen vallassaan? Katsoessaan sulhasen ilmeettömiä, kovia piirteitä, hän pyyhki kyyneleitä sykkivältä poskeltaan ja sanoi yllättäen itselleen tyynesti, minun täytyy siistiä itseni. Damir rentoutui hetkeksi ja päästi irti hänen kädestään. Tyttö ymmärsi, että hänen lauseensa oli tulkittu myöntymisenä. Damir vilkaisi kelloaan. Sinulla on 2 minuuttia. Alina katosi heti viereiseen naistenhuoneeseen. Sydän hakkasi hullun lailla. Hän juoksi nopeasti ikkunan luo ja kerättyään voimansa avasi sen. Ulkopuolelle hypättyään hän näki ohi ajavan taksin ja huiskutti kuljettajalle. Aja mahdollisimman kauas, kiitos, hän sanoi, kun hän oli noussut takapenkillä. Taksikuski, vanhempi mies ystävällisin silmin, hymyili ja lähti liikkeelle. Muutaman korttelin ajettuaan taksikuski kysyi osoitetta, ja kun karannut morsian heilautti kättään eteenpäin, hän kysyi, mikä sinun sulhasessasi on vikana? Antoi näin kauniin neidon mennä. Alina ei tuntunut kuulevan, hän katseli jatkuvasti taaksepäin peläten takaajoa. Mutta takaajoa ei tullut. He ajoivat kaupungin laitamille, ja kuljettaja hidasti vauhtia tienpientareelle. Mistä pakenit, kaunokainen? Mies kysyi. Damirista, tyttö vastasi mekaanisesti. Mies kääntyi jyrkästi, melkein tukehtuen yllätyksestä. Butsujevista. Hän nyökkäsi kouristuksenomaisesti ja kauhukseen näki taksinkuljettajan ilmeen muuttuvan välittömästi. Hän hyppäsi ulos autosta ja repi takaoven auki. Hei, älä vedä minua tähän mukaan, nainen. Hän huusi,
tarttui Alinaa käsivarresta ja käytännössä heitti hänet ulos autosta. Kuuntelematta aneluja hän hyppäsi taksiin ja ajoi tiehensä. Ja nyt hän vaelsi yksin valtatien vieressä, joka johti pois kaupungista, tietämättä minne menisi. Kotiinpaluu olisi ollut sama kuin menisi suoraan Damirin luo. Isä ei ollut vitsailut antaessaan hänet yhden kaupungin vaikutusvaltaisimman suvun jälkeläiselle. Hänellä ei ollut valinnanvaraa. Hän oli vain osa yrityskauppaa. Nappula toisen pelissä. Kuorma-auto suhahti ohi, läiskyttäen hänen ylleen mustaa, haisevaa lietettä kuivuvasta lätäköstä, muuttaen häämekon heti harmaan likaiseksi ja raskaaksi ryysyksi. Tyttö horjahti, ja katkeruus puristi hänen kurkkuaan. Hän otti vielä muutaman askeleen. Sitten voimat pettivät kokonaan, ja hän lyyhistyi polvilleen, peittäen kasvonsa käsiinsä. Katkerat, äänettömät nyyhkytykset vapisuttivat hänen kehoaan. Hän oli sietämättömän peloissaan ja yksin. Hän istui niin, kunnes tunsi lämpimän kosketuksen olkapäällään. Kuka sinut on noin pahoin kohdellut? Hän kuuli miehen äänen yläpuoleltaan. Alina nosti päänsä. Hänen yläpuolellaan seisoi mies, parrakas, poskessaan arpi, yksinkertaisissa vaatteissa. Hänen katseensa oli huolestunut ja myötätuntoinen. Minne sinun täytyy mennä? Mihin kyydin? Hän kysyi matalalla, käheällä äänellä. Kyyneleiden läpi Alina yritti sanoa jotakin, mutta hänen huuliltaan pääsi vain sekavia katkelmia. Minun täytyy piiloutua. Minulla ei ole minnekään mennä. Selvä. Lähdetään, mies sanoi vakuuttavasti ja auttoi hänet jaloilleen. Siistit itsesi, istutaan Marinkan kanssa keittiössä ja mietitään. Tietämättä miksi, tietämättä hänen nimeään tai minne hän aikoi hänet viedä, hän seurasi tätä tuntematonta miestä, ikään kuin olisi nähnyt hänen liikkeissään, olemuksessaan ja äänessään jotain vetoavaa, rauhoittavaa, jonkinlaista pakenevaa toivoa. He ajoivat valtatietä pitkin, kaukana kaupungista. Minä olen Vitale, mies sanoi ja katsoi häntä taustapeilistä. Asun tyttäreni kanssa lähellä kaupunkia, Huvila-yhdyskunnassa. Alina katsoi häntä yrittäen koota ajatuksensa, mutta hänen tajuntansa oli edelleen sekaisin kokemansa shokin ja epätoivon vuoksi. Hän pelkäsi matkustaa tuntemattoman kanssa, mutta vielä enemmän pelkäsi jäädä yksin sinne, pölyiselle tienpientareelle. Alina, hän sanoi nimensä, tuskin huuliaan liikauttaen. He kääntyivät pois meluisalta valtatieltä hiljaisemmalle tielle, ja pian ajoivat kadulle, jota reunustivat nuoret puut. Hän ei enää kysynyt kysymyksiä, ja tämä hiljainen kunnioitus rauhoitti häntä hieman. Auto ajoi siistin, modernin asuinalueen katuja. Matkustaja katsoi ulos ikkunasta ja näki sivuillaan samanlaisia, tukevia taloja hoidetuilla pihoilla. Vitale pysäytti auton yhden eteen. No niin, olemme perillä, hän sanoi sammuttaen moottorin. Meillä ei ole palatsia, mutta ihan kelpo paikka. Hän astui ensin ulos autosta ja auttoi tyttöä ulos, tukien varovasti hänen kyynärpäästään. Kun he astuivat taloon sisään, Alina huomasi heti puhtauden ja yksinkertaisen, miehisen järjestyksen. Marinka, Vitale kutsui, meillä on vieras. Kauempaa huoneesta juoksi ulos 10-vuotias tyttö palmikoilla ja tuijotti Alinaa varautuneen uteliaana. Vieraasta tuntui hieman vaivaannuttavalta, kun hän ymmärsi hätkähdyttäneensä pientä talonemäntää. Likainen, osin revitty hääpuku olisi säikäyttänyt kenet tahansa. Mene, tyttö, hae vieraalle pyyhe ja puhtaita vaatteita, Vitale pyysi. Ja Marinka nyökkäsi ja katosi talon perälle. Vitale vei Alinan pieneen, valoisaan huoneeseen, jossa oli aistittavissa naisen läsnäolo. Seinät oli maalattu pehmeän beigeksi, ja yöpöydällä oli kehystetty valokuva hymyilevästä perheestä. Siisti itsesi, ja Marinka auttaa sinua valitsemaan vaatteet, Vitale sanoi. Sitten kerrot, mitä sinulle tapahtui. Kun Alina tuli ulos kylpyhuoneesta, pestyään pois lian ja epätoivon kyyneleet, hänellä oli yllään Marinkan antamat puhtaat vaatteet. Kävellessään tytön luo, joka odotti ovella, Alina kysyy, kenen huone tämä on? Kenen vaatteet? Äidin.
Äiti asui täällä ennen, Marinka vastasi ja johdatti vieraan keittiöön. He istuivat kolmistaan keittiön pöydän ääressä. Illallisena oli yksinkertaista mutta täyttävää ruokaa, perunoita ja makkaraa. Vitale jakoi ruuan itsevarmana lautasille ja selitti ohimennen. Perunat vähän pohjaan palaneet. Hän hymyili syyllisenä. Elämä on täällä kiireistä. Minä olin ennen armeijassa, nyt olen eronnut, Marinka selitti nopeasti isästään ylpeästi katsoen. Kun äiti sairastui ja kuoli, isän piti jättää työ hoitaakseen minua. Nyt isä työskentelee huolitsijana. Vitale katsoi tytärtään hellästi ja lisäsi, Marinka on fiksu, oppii hyvin ja auttaa kotitöissä. Elämme köyhästi, totta kai, mutta pärjäämme. Tyttö nauroi ujostelematta. En vain opi paistamaan perunoita. Kun uppoudun TikTokiin, ajan ohi. Vitale katsoi vierastaan tarkkaavaisesti. Entä sinä? Minne olet menossa? Mitä sinulle tapahtui? Alina tunsi hermostuneen tärinän alkavan. Hänen mieleensä palasi heti taksinkuljettajan vääristynyt pelokas ilme entisen sulhasen sukunimen mainitsemisen jälkeen. Kaupungin tiedotusvälineet olivat hehkuttaneet tulevia suuria häitä. Hän ei uskaltanut kertoa totuutta, koska hänellä ei ollut oikeutta vetää näitä ystävällisiä ihmisiä mukaan skandaaliin. Minun täytyy vain odottaa 1 päivä, hän sanoi tuskin kuultavasti, laskiessaan silmänsä. Sitten päätän, mitä teen seuraavaksi. Vitale nyökkäsi ymmärtäväisesti eikä painostanut. Meillä on tilaa. 1 päivä. Jep, 1 päivä. Marinka tunkeutui naiivisti keskusteluun näyttäen jotain puhelimestaan. Voi, katso, mikä ihana. Ihana söpöliini. Näytöllä hassu. Paksu kissa putosi kömpelösti Eidalta ja jäi jumiin lumihankeen. Vain takajalat terröttivät. Alina ei voinut pidätellä hymyään. Marinka purskahti helisevään nauruun. Vitalen silmät nauroivat. Ensimmäistä kertaa tänä kauheana päivänä tyttö tunsi olonsa turvalliseksi. Alina vietti yön lämpimässä, kodikkaassa huoneessa, joka tuoksui naisten hajuvedelle ja kirjoille. Aamulla Vitale lähti töihin. Marinka meni kouluun, ja talo vajosi hiljaisuuteen, antaen pakolaiselle aikaa miettiä. Miettiessään mitä tehdä seuraavaksi, hän kävi mielessään läpi kaikki ystävänsä ja tuttavansa, ja ymmärsi, että kostonhimoinen ja ylpeä sulhanen löytäisi hänet kaikkialta, ja hän katuisin syvästi, että oli nolostuttanut hänet pakenemalla häistä. Hänen perheensä oli liian rikas ja vaikutusvaltainen kaupungissa. Palaaminen olisi itsemurha. Jotta hän saisi ajatuksensa edes hetkeksi pois raskaista mietteistä, hän päätti valmistaa pelastajilleen lounaan. Marinka tuli koulusta kerskuen saamastaan 4, ja pian Vitale palasi taista. He istuutuivat syömään, ja Alina palveli heitä lautasille perunamuusia juustolla ja yrteillä maustettuna. Vitale katseli yllättyneenä epätavallista ruokaa, joka oli tehty yksinkertaisista aineksista. Marinka nuoli huuliaan ja alkoi ahmia ruokaa. Varjo ikkunan takana kiinnitti tytön huomion, ja kun hän kääntyi, hän näki hopeanvärisen auton hiipivän äänettömästi taloa kohti. Hän tunnisti heti sen kiiltävän, virtaviivaisen siluetin. Hän ei uskonut silmiään, mutta se oli hän, hänen isänsä. Oven kellon soitto oli lyhyt. Vitale avasi hämmentyneenä. Kynnyksellä seisoi arvokas mies kalliissa tummassa puvussa, jonka hiuksissa oli harmaata. Alina katseli isäänsä mykistyneenä kauhusta. Mies pahoitteli tunkeutumistaan talon omistajalle ja puhui suoraan tyttärelleen, joka oli pysähtynyt kuin seinään. Alina, sinun täytyy palata. Olemme etsineet sinua. Isän äänessä oli huolta ja syytöstä. Damir on raivon partaalla. Miten saatoit tehdä hänelle näin? Miten saatoit tehdä näin meille kaikille? Palaa heti kotiin. Alina alkoi vapista. En voi, isä. Hän ei säästä minua, hän tappaa minut. Hän aneli isäänsä. Älä pakota minua palaamaan hänen luokseen. Auta minua mieluummin pakenemaan. Tyttö katsoi isäänsä anovasti ja näki hänen silmissään tunteiden sekasorron.
Huoli tyttärestä taisteli pelon kanssa. Jos häitä ei järjestetä, monet ihmiset kärsivät, eivät vain sinä tai minä, hän sanoi epätoivoisesti. Butsujevin kanssa tehty kumppanuussopimus. En voi luopua siitä. Pelissä on liikaa panoksena. Alina kääntyy katsomaan Vitalea ja Marinkaa, jotka olivat jähmettyneet tämän jännittyneen keskustelun tahattomiksi todistajiksi. Ei, isä, en mene kanssasi, tyttö sanoi lujasti. Sinun täytyy ymmärtää, elämästäni tulee painajainen, jos hän edes jättää minut henkiin. Älä kerro hänelle, missä olen. Älä kerro hänelle mitään. Isä, ymmärrettävästi ymmärtäen, ettei pystynyt pakottamaan tytärtään takaisin kotiin, taputti hermostuneesti takin taskujaan ja veti sieltä kasaan taitellun rahakimpaleen ja ojensi sen. Tyttärelleen. Liioittelet liikaa. Damir on nuori ja kuumaverinen, mutta ei peto. Silti pyydän, harkitse, isä sanoi, ja hänen äänessään oli aitoa sääliä. Ajattele, kultaseni, jos minun mieheni pystyivät jäljittämään sinun reittisi tänne liikennekameroilla, myös Butsujevit voivat tehdä saman. En aio salata sulhaseltasi, että tein parhaani sopiaksemme asiasta rauhanomaisesti, mutta en myöskään voi pakottaa sinua vastustamaan tahtoasi. Kun isä istui hopeanväriseen autoonsa, Alina ymmärsi, perhe ei auttaisi häntä. Hän oli yksin maailmaa vastaan. He palasivat pöydän ääreen. Marinka lämmitti jäähtyneen vuuan mikroaaltouunissa. Vitale oli vakava ja yritti saada lisätietoja Damirista. Ymmärtäen, ettei salaisuuksia voinut enää piilottaa, Alina päätti kertoa kaiken. Minun piti mennä naimisiin eilen. Damir, sulhaseni, on vaikutusvaltaisen, rikkaan Butsujevin perheen jälkeläinen, joka omistaa paljon liiketoimintaa kaupungissa. Isäni on liittynyt heidän kanssaan yritysasiaan ja oli jossain vaiheessa velkaa heille, selitti karannut morsian parhaansa mukaan. Isämme sopivat, että menen naimisiin Damirin kanssa velan maksuksi, mikä edistäisi liiketoiminnan yhdistymistä tulevaisuudessa. Mutta kaikki tietävät, että tällainen liitto antaa Butsujevin klaanille mahdollisuuden ottaa koko kaupunki haltuunsa. Vitale oli vaiti. Marinkaa se ei kiinnostanut, ja hän istui taas TikTokissa. Alina kosketti ohimennen poskeaan, ikään kuin tuntisi äskettäisen kivuliaan iskun jälkeisen poltteen. Olen heikko ymmärtämään isäni asioita. Noudatin häntä viimeiseen hetkeen asti, mutta Damir on erittäin julma, erityisesti naisia kohtaan, ja vaatii ehdotonta alistumista, hän jatkoi. Hänen äänensä särkyy. Yritin vakuuttaa itselleni, että kestän, mutta eilen en kestänyt ja pakenin. Näin päädyin teidän taloonne. Marinka irrottautui puhelimestaan ja puuttui keskusteluun. Isi suojelee sinua, tyttö sanoi varmasti ja kääntyi Vitalen puoleen kysyäkseen viattomasti. Eikö niin, isi? Sinähän suojelet häntä pahalta Damirilta. Talon isäntä kohautti olkiaan, ikään kuin pudistaen lamaanuksen pois. Totta kai, kultaseni, Alina jää tänne, ja minä mietin, miten voin auttaa häntä. Illallisen jälkeen Alina auttoi pesemään Marinkan. Sitten he kaksi istuivat pyjamissa sängyssä ja lukivat kirjaa nuoresta velhosta, joka taisteli pahaa, voittamatonta velhoa vastaan, jonka takana seisoi kokonainen armeija kätyreitä. Olen kuin tuo velho, yksin kaikkia vastaan, Alina huokaisi. Marinka puristautui häntä vasten hämärässä. Hänen silmänsä välähtivät yövalon heijastuksesta. Harrilla oli ystäviä. Hän ei ollut yksin. Eikä sinä ole yksin, Alia, Marinka lohdutti tyttöä. Alina huomasi, kuinka Vitalen seisoi hiljaa kurkistamassa puoliksi auki olevasta ovesta heitä kohti. Sitten hän kääntyi hiljaa ympäri ja katosi pimeään käytävään. Alina ja Marinka nukahtivat yhdessä, lukematta lukua loppuun. Lauantai saapui. Vitale ei mennyt töihin. He olivat juuri syöneet aamiaisen, kun useita mustia Mercedes G-vagoneita ajoi äkillisesti ja provosoivasti talolle. Nämä massiiviset maastoautot pysähtyivät karjuen, täyttäen koko kapean tien leveyden. Aliinan polvet alkoivat täristä, ja hän perääntyi ikkunasta. He olivat tulleet hakemaan häntä.
He olivat tulleet, eikä kukaan voisi pelastaa häntä kauhealta kohtalolta. Jäätävä, halvaannuttava kauhu valtasi onnettoman tytön. Vitale nappasi hänen katseensa ja käveli päättäväisesti kuistille. Alina, piiluutuen paniikissa verhon taakse, näki, kuinka itsevarmoja nuoria miehiä hyppäsi ulos maastoautoista, ja heidän joukossaan erottui yksi, ryhdikkäin ja ylimielisin Damir. Mitä asiaa? Alina kuuli Vitalen kohteliaan ja kylmän äänen. Damir astui eteenpäin. Hänen silmänsä paloivat ylimielisyydestä. Minä olen Damir. Pidät minun naistani, hän ilmoitti itsevarmana. Missä hän on? Anna hänet minulle. Pyydän veljellisesti. Et ole minun veljeni, Vitale sanoi tylysti, ja hänen äänessään oli terästä. Alina ei ole tavaraa, jota luovutetaan kädestä käteen. Mitä ehdotat? Damir sanoi halveksuen. Haluatko rahaa? Kuinka paljon? En tarvitse sinun rahojasi, Vitale vastasi. En käy kauppaa ihmisillä. Alina astui kuistille ja seisoi suojelijansa takana. Vitale tuntui aistivan hänen tukensa. Jos tyttö haluaa tulla teidän kanssamme, hän tulee. Mutta jos ei halua, kukaan ei voi viedä häntä pois. Hänen on päätettävä, Vitale sanoi. Damir, nähdessään entisen morsiamensa, nosti päänsä, ja hänen huulensa vääntyivät ilkeään virnistykseen. Minä vien sinut itse, nainen. Olet minun, ja karkumatkasi on suurin virhe säälittävässä elämässäsi. Tyttö, voittaen tärinän, huusi, en mene minnekään kanssasi. Damir tuntui ottavan kieltäytymisen henkilökohtaisena loukkauksena, ja hänen katseensa liikkui Alinasta Vitaleen. Kaikille oli selvää, että talon isäntä oli ainoa, joka seisoi hänen ja Damirin välissä. Ja Alina näki Damirin silmissä leimahtavan nuoruuden intohimon. Haluatko tapella? Vieras huusi haastaen. Hei, heittäkää tuo hölmö ulos. 2 vahvaa apuria lähti kuistille päin. Alina näki vapisten, kuinka naapurien ikkunoihin ilmestyi ihmisiä ja kuinka naapuritaloista astui ulos ihmisiä. Ensimmäinen hyökkääjistä syöksyi eteenpäin yrittäen kaataa Vitalen maahan suorassa hyökkäyksessä. Vitale otti vastaan lyhyellä, terävällä liikkeellä. Väistäessään iskua hän tarttui hyökkääjän käteen ja käytti välitöntä kipupistettä, jolloin tämä kähisi tukahtuneesti ja lyyhistyi polvilleen. Toinen, nähdessään tämän, yritti kiertää Vitalen sivulta. Vitale, käyttäen hyväkseen kuistin rajallista tilaa, työnsi ensimmäisen, kukistetun, jalkoihinsa toiselle hyökkääjälle, ja kun tämä hetken aikaa horjahti, hän antoi hänelle lyhyen, tarkan iskun aurinkopunokseen. Myös toinen apuri taipui kahtia, haukkoen ilmaa. Miehen liikkeet olivat salamannopeita, taloudellisia ja tarkkoja, selvästi epätyypillisiä tavalliselle huolitsijalle. Ja Alina katseli tätä suu auki ihastuneen kauhun vallassa. Hyökkääjät, hieroen ruhjoutuneita paikkojaan, vetäytyivät muiden luo. Alina kuuli yhden heistä, hengästyneenä, mutisevan Damirille. Joku piru. Taitava painija. Hän vei minut kuin tuulen mukana. Oli selvää, että Damir halusi antaa käskyn muille miehilleen, mutta silloin yksi hänen lähipiiristään kuiskasi hänelle jotain nopeasti korvaan. Poika vilkaisi taakseen, ja Alina näki, että ulkona kadulla oli kokoontunut naapureita, jotka seurasivat heitä hiljaa. Tajuttuaan, että asia ei onnistuisi, Damir virnisti. Oli huono juttu, että mies vastusti, hän sanoi hampaidensa välistä. Nyt odottakaa, yllätys on tulossa. Ylpeät nuoret miehet hyppäsivät G-vagoneihinsa ja lähtivät käskystä matkaan. Alina halasi Vitalea selästä, painautuen häntä vasten koko kehollaan. Mitä nyt tapahtuu? Hän kuiskasi tärisevällä äänellä. He eivät jätä minua rauhaan. He palaavat. Vitale, katsellen kaukenevia maastoautoja, taputti Alinaa rauhoittavasti käteen. Selvitämme kyllä. Emme ole joutuneet tällaisiin sotkuihin ennen. Illallisen jälkeen, Vitale lähti sanomatta, että hänen täytyy käydä kävelyllä ja hoitamassa naapuruusasioita, jättäen Alinan tyttären kanssa taloon.
He menivät nukkumaan vierekkäin, lukivat kirjaa ja nukahtivat huomaamattaan. Alina heräsi tukehtuvaan savun hajuun, joka täytti huoneen. Hän alkoi heti herättää Marinkaa, sitten raahasi unista tyttöä kohti uloskäyntiä, mutta etuovi oli tuettu ulkopuolelta. Alina alkoi juoksennella paniikissa ymmärtäen, että he olivat jumissa Marinkan kanssa. He lyyhistyivät polvilleen ja alkoivat ryömiä. Tiheässä savussa peloissaan olevat tytöt eivät löytäneet Vitalea mistään. Yhtäkkiä kuului jyrinä, ja takasisäänkäynnin aukossa ilmestyi talon isäntä. Tänne, tytöt, nopeasti. Hän huusi tarttuen heihin molempiin. Alina, jonka silmät vuotivat kirvelevästä savusta, veti näkemättä itkevää Marinkaa kädestä. Toisella kädellään hän piti tiukasti kiinni pelastajansa leveästä kämmenestä. He pääsivät ulos talosta. Vitale pudotti märän huivin maahan ja katsoi häntä silmillä, jotka kimmelsivät tulen heijastuksesta. Pimeässä Alina huomasi joitakin ihmisiä. Joku juoksi ympäriinsä, kuului huutoja ja kiroilua. Hei, mitä sinä teet? Pysähdy, minä sanoin. Naapurit kantoivat vesiämpäreitä. Sitten paloautot saapuivat. Kun aamunkoitto alkoi sarastaa, talon jäänteet oli sammutettu. Saapuneet poliisit laittoivat käsiraudat yöllä kiinni saatuihin sytyttäjiin, jotka naapurit olivat napanneet. Vitale selitti innokkaasti Alinalle, ei olisi voinut olla tyhmempää tekoa sulhaseltasi, hyökätä asuinalueelle, jossa asuu pelkkiä eläkkeellä olevia sotilaita. Marinka, Noen ja Noenen tahrima, oli itkenyt jo kauan ja katseli nyt uteliaana ympärilleen. Isi oli erikoisjoukkojen sotilas, tyttö ilmoitti. Ja tuo setä Vova myös. Ja tuo setä Misha ja setä Rasol. Naapurimiehet, jotkut revityissä teepaidoissa, jotkut likaisissa paidoissa, joiden alta näkyy lihaksia ja merimiessymboleita, polttivat tupakkaa ja nauroivat katsellessaan, kuinka poliisi ajoi sytyttäjät autoon. Pian tuhopolton tutkinta johti suoraan tilaajaan, ja Butsujevin perheen vaikutusvalta ei ollut tarpeeksi, kun Vitale ja hänen naapurinsa ystävät saapuivat oikeuteen antamaan todistajalausunnon. Alinan isä, nähdessään, että tällaista avointa laittomuutta tulevaa sulhasta kohtaan hänen tytärtään kohtaan vastaan saattoi vastustaa ja aistiessaan mahdollisuuden päästä eroon Butsujevien kanssa tehdystä sitovasta sopimuksesta, antoi todistuksen Damiria vastaan, vaikka se vaaransi hänen omaa asemaansa vakavasti. Apuille annettiin pitkät vankeustuomiot yrityksestä tappaa nainen ja lapsi. Alina ja hänen isänsä kutsuivat Vitalen ja Marinkan juhlaillalliselle yhteen kaupungin parhaista ravintoloista. Pöydässä isokokoinen liikemies kohotti maljansa. Vitale, sinä olet urhea mies. Anna minun vielä kerran kiittää sinua koko sydämestäni, että suojelit tytärtäni, hän sanoi kunnioittavasti. Tein vain sen, minkä minun piti, Vitale vastasi omistautuneella vaatimattomuudella. Valitettavasti minä isänä olin heikko, en tunnistanut ajoissa koko vaaran astetta, joka uhkasi kaunista tytärtäni. Olen sinulle velkaa, Vitale. Olet todellinen kunniallinen mies, 1000 kertaa parempi kuin minä. Rikas mies työnsi Vitalen eteen muutamia papereita. Olen varannut teille ja tyttärellenne hyvän asunnon ajaksi, kunnes uusi kotinne rakennetaan, Butsujevilta saamistanne korvauksista. Älä kiistele, talosi paloi minun virheeni takia, ja minun velvollisuuteni on korjata se. Teidän täytyy elää arvokkaissa oloissa. Alina, katsoessaan Vitalea ja Marinkaa, sanoi, isä, anna minun sanoa, Vitale on paras mies, jonka olen elämässäni tavannut. Tiedän sen nyt sydämelläni. Minä rakastan häntä, isä. Vitale hymyili ja kääntyy häneen, yhtäkkiä punastuen. Minä olen onnellisin ihminen, Alina, jos hyväksyt kosintani. En ole rikas, mutta kaikki mitä minulla on sinun. Marinka peitti suunsa kädellään, mutta hänen nauravat silmänsä paljastivat hänen ilonsa. Rikas mies ei keksinyt sanoa vastaan, ja siksi hän sanoi, olen vain iloinen, että tyttäreni on vihdoin löytänyt kunnollisen miehen, joka huolehtii hänestä ja suojelee häntä, eikä polje häntä jalkoihinsa. Vitale,
Olen iloinen nähdessäni näin kunniallisen miehen tyttäreni sulhasena. Marinka, kuullessaan tämän, kiljoi ilosta ja hyppäsi ylös ja halasi Alinaa. Oikeasti, et lähde pois, jäät minun parhaaksi ystäväkseni ikuisesti. Totta kai jään, kultaseni. Alina halasi tyttöä tiukasti vastaukseksi. Jonkin ajan kuluttua Alina meni naimisiin Vitalen kanssa. Heidän uusi talonsa, rakennettu korvausrahoilla, oli parempi kuin edellinen ja siitä tuli luotettava turvapaikka, joka ei perustunut kumppanuussopimuksiin ja laskelmointiin, vaan aitoon rakkauteen ja miehen rohkeuteen. Pian tähän taloon syntyi yhteinen lapsi, pieni poika, Karapussin pikkuveli, josta Marinka oli maailman onnellisin. Hän auttoi vanhempiaan hoitamaan pientä ihmettä. Ja Alina, katsoessaan nauravaa Vitalea, joka leikki heidän lastensa kanssa, ymmärsi, että vain tällä tavalla, kivun ja pakenemisen kautta, hän oli löytänyt todellisen ansaitun onnensa. Kirjoittakaa minulle, pidittekö tarinastani, ja muistakaa tilata kanavamme. Muutama päivän kuluttua täällä julkaistaan uusi tarina. Älkää jättäkö väliin. M.